Matti Järvinen, tänään sitten uuden liigakauden kimppuun, niin millaisia ajatuksia näin aamulla tulevasta liigakauden avauksesta? No totta kai hyvät fiilikset, että tätä on koko kesä taas odotettu ja nyt päästään hommiin vielä. Ensimmäinen kausi Tapparassa, niin kuinka tämä alku on sujunut? Onko kaikki ollut sellaista kuin olet odottanutkin? No aika lailla joo, että oli tuossa tuttuja ja joukkueessa valmiiksi, niin niiltä kuuli sitten jo ennakkoon vähän mitä tuleman pitää ja kaikki on mennyt aika odotusten mukaan ja hyvin on tehty duunia ja valmistauduttu tähän, niin kaikki pitäisi olla valmista. Olet alun pelannut yhdessä tuon Chabon ja Jukin kanssa, niin millaista siinä välissä ollut pelata ja mitä teidän triolta sopii odottaa? Siinä on hyvä pelaa, että kaksi pelaajaa, joilla löytyy hyökkäystaitoa ja myös vastuullisia puolustuspäähän, niin siinä on hyvä tasapaino ja itsellä on siinä mielessä helppo homma, että ei tarvitse jäädä aina varmistelemaan, tiedä, että Juki ja Chabon kyllä hoitaa jo sitä, itse on välillä hyökkäyksen kärkenä ja muuta, niin se on mukava paikka pelaa, että kaikki osaa paikkailla toisiaan siitä. Sanoit silloin keväällä siellä julkkaritilaisuudessa, että täsmennät vähän henkilökohtaisia tavoitteita lähempänä kauden alkua, niin mitä ne on? Onko selvinnyt, että mitä on sun omat tavoitteet? No tietenkin joukkueena menestyminen on ykkösjuttu ja sitten seuraavana henkilökohtaisissa tavoitteissa niin on päästä kokeilemaan maan joukkueen rinkiin jossain vaiheessa tässä kahden vuoden aikana. En ole sen tarkemmin nyt asettanut ennen kauden alkua vielä. Tänään sitten sulla edessä ensimmäinen Tampereen paikallisottelu liigassa, niin millaista ilmapiiriä sä tuonne katsomaan odotat ja millaista tunnetta jäälle taas? No totta kai hieno fiilis varmasti tulee olemaan katsomossa ja kentällä ja hieno päästä kokemaan sen nyt ekan kerran ja näitä tulee tässä kauden aikana, niin varmasti tulee hyviä pelejä. Onko minkälaisia odotuksia Ilveksestä, mitä sieltä sopii vastaan odottaa? Siellä on ahnas nuori joukkue, tulee varmasti kovaa päälle, että meidän pitää olla valmiin painajalta lähteen hyvin ja paineistaa niiden puolustusta sitten kiekollisena siellä niiden päässä. Loppuun sitten vielä muutama teesi, niin millä tänään Tappara ottaa ensimmäisen kiinnityksen Tampereen herruuteen? No, tuodaan meidän omaa nopeata kontrolloitu hyökkäyspeliä tuonne noin, niin varmasti tuottaa tarpeeksi maalintekopaikkoja, että tehdään tarvittavat maalit.